niitä liikkeen positiivisia ja negatiivisia vaiheita läpi. Täällä on se positiivinen ensin, eli positiivinen on hyvä olla vähän nopeampi ja räväkämpi liike kuin se negatiivinen. Silti kuitenkin että se liike on hallussa, että tavallaan tehdään sillä lihaksella, mitä pitää tehdä. Eli hallittu taika hyvällä temmolla. Kuten näette, niin tehdään hauista, niin hauis tekee sen suurimman työn. Eli ei lähdetä hispaamaan sillä koko keholla, vaikka se onkin nopea se liike. Ja negatiivinen vaihe on selkeästi hitaampi kuin se positiivinen. Voi jopa sanoa, että perussääntö on puolet hitaampi. Eli jos positiivinen on noin, negatiivinen selkeästi hitaammin. Ja hallitusti. Vaiheessa on hyvä tunnustella vähän sitä, että tuntea se lihas, millä tekee, koska se negatiivinen on sitten raskaampi kuin se positiivinen. Tavallaan siinä on hyvä opetella vähän sitä, missä pitäisi tuntua. Tehdään vielä toistoa, eli positiivinen, hallittu negatiivinen. Positiivinen, hallittu negatiivinen. Ja negatiivisessa näkee myös semmoisia, että se tuodaan, paino tulee tavallaan läpi tälleen. Positiivinen saattaa olla hyvä. Se negatiivinen päästetään läpi. Yritetään vähän huijata silleen, varsinkin jos se paino on iso, niin ei tavallaan työskennellä ollenkaan lihassa. Yritetään vähän laistaa sitä, tavallaan sitä lihassa työtä. Eli ei tällaisia lippauksia. Sitä näkee paljon kunnollisliikkeessä, varsin penkissä ja muissa. Sitten on myös erilaisia variaatioita, että voidaan tehdä myös hitaita positiivisia, tosi hitaita negatiivisia. Positiivinen voi olla vaikka 3 sekuntia, negatiivinen 4 sekuntia. Näistä on erilaisia variaatioita ja erilaisia valmentajia, jotka on kehittänyt tämmöisiä olevina omia metodeja näihin. Ja niistä löytyy oikeastaan paljon infoa. Voidaan käydä niitäkin läpi jossain vaiheessa.